Lähtiessä yhä vakavampia tuhoja alkaa paljastua Kosovossa. NATO on löytänyt paikan, jonka se väittää olevan Albanian joukkohauta. Tämä lääkintäkoulun johtaja sanoo nähneensä joukkomurhan. Can you tell us about it? What happened? They were surrounded by police and military forces, Serbian forces, and they have been killed. They killed everyone who saw anyone who moved. Kosovan metsistä viikkojen piileskelyn jälkeen kotiensa raunioille palaavat albaanit tarvitsevat kipeästi ruoka- ja lääkeapua. YK:n pakolaisjärjestö on saanut ensimmäiset avustuskuljetukset perille, mutta apua vasta Kosovon sisäisille pakolaisille. Lähes miljoona ihmistä odottaa yhä paluuta naapurimaissa. Konservatiivit ovat nousseet europarlamentin suurimmaksi ryhmäksi. Eilisissä vaaleissa konservatiivit saivat 225 paikkaa. Lisäystä edelliseen parlamenttiin verrattuna on yli 20 paikkaa. Myös vihreät voittivat vaaleissa. Suurin häviäjä olivat sitä vastoin sosialistit, jotka menettivät suurimman puolueryhmän asemansa. EU-maiden äänioikeutetuista uurnille vaivautui alle puolet. Äänestysprosentti jäi 40. Intian ja Pakistanin taistelut Kashmirin raja-alueella kiihtyvät. Intian mukaan eilisessä tulituksessa kuoli kymmenkunta sotilasta. Myös alueen kylistä pakenee asukkaita taistelujen tieltä. Tiedot Kashmirin rajakiistoista ovat aina vain surullisempia. Huhtikuussa alkaneet Intian ja Pakistanin väliset yhteenotot ovat Intian mukaan vaatineet jo 400 kuolonuhria, 100 heistä Intiasta ja loput Pakistanista. Tässä siunataan intialaisia sotilaita. Intian pääministeri Atal Behari Vajpayee vieraili sunnuntaina levottomassa pohjoisosassa. Hän ilmoitti yksikantaan, että maa on valmis sotaan Pakistanin kanssa, jos neuvotteluissa ei päästä eteenpäin. Vajpayee ja naapurimaan pääministeri Nawaz Sharif koettivat hieroa rauhaa sunnuntaina puhelimessa, mutta tuloksena olivat ankarimmat taistelut viikkokausiin. Kiista maiden välillä juontaa juurensa jo vuodesta 1972, jolloin valtioiden välisestä rajasta ei päästy yksimielisyyteen. Huhtikuussa islamilaississejä tunkeutui Intian puolelle ja Intia vastasi siihen hyökkäyksellä. Pakistan puolestaan sanoo, että Intia tunkeutuu koko ajan luvatta Pakistanin rajojen sisäpuolelle. Pakistanista tulevien muslimisissien ja intialaisten hindusotilaiden taistelut ovat ajaneet asukkaita lähiseudun kylistä. Seudulla kun pelätään neljättä sotaa alueen hallinnasta. Täällä kotimaassa sisäministeriö valmistelee lakia häiriköinnin poistamiseksi yleisiltä paikoilta. Uusi järjestyslaki kieltäisi muun muassa häiritsevän metelöinnin ja virtsaamisen julkisilla paikoilla. Kaikenlainen muukin häiritsevä oleskelu liikenneasemilla, satamissa ja alkoholiliikkeiden läheisyydessä säädettäisiin rangaistavaksi. Uudella lailla halutaan päästä eroon kirjavista kunnallisista järjestyssäännöistä. Terveydenhuollon palveluja supistetaan tänäkin kesänä. Runsas kolmannes perusterveydenhuollosta ei ole kesällä kuntalaisten käytössä. Päivystystapaukset hoidetaan terveyskeskuksissa ja sairaaloissa pääosin normaalisti ja toimintoja karsitaan lähinnä erikoissairaanhoidossa. Kuntaliiton mukaan sairaaloissa ei tarvitse tänä kesänä turvautua henkilökunnan lomautuksiin. Terveyskeskushenkilöstöä lomauttaa ainoastaan Kajaani. Pörssiviikko käynnistyi laskevin kurssein. Yleisindeksi päätyi miinukselle. Päivä oli välittäjien mukaan hiljainen. Dollari vahvistui niin euron kuin Japanin jeninkin nähden. Dollari maksoi lähes 5 markkaa 70 penniä. Ja korkomarkkinoilla ei juuri muutoksia tullut. Vaikka Suomen suvi on juuri nyt parhaimmillaan, suunnitellaan monessa kodissa jo talveksi etelän matkaa. Talvikauden seuramatkamyynti on matkatoimistojen mukaan lähtenyt käyntiin ennätysvilkkaasti. 2 miljoonaa suomalaista aikoo Tilastokeskuksen keräämien tietojen mukaan lomailla ulkomailla kesän, syksyn ja talven aikana. Merja Huopanen on yksi heistä. Hän on suunnitellut Kanarian matkaa vuoden vaihteesta saakka.
Saitko haluamasi matkan varatuksen? Kyllä sain, joo. Et tiukan yrittämisen jälkeen onnistui. Kuinka tiukasti jouduit yrittämään? No mä soittelin tänne ensin ja sitten kävin aamulla ja sitten yritin taas soitella ja nyt kun tuli, niin sitten onnistui. Mihin olet lähdössä? Puerto Ricoon. Kuinka isolla joukolla? No meitä on 10 henkeä. Vaikka lähtiöitä olisi vähemmänkin kuin 10, matkaostoksille kannattaa mennä pikapuolin. Talven matkojen myynti on nimittäin matkanjärjestäjien mukaan alkanut vauhdikkaammin kuin oikeastaan koskaan aikaisemmin. Etenkin kaukomatkat, vaikkapa Karibialle tai Thaimaahan, ovat olleet hyvin kysyttyjä. Myös tämän kesän matkoja on myyty entistä enemmän. Kesäksikin voi silti vielä löytää matkan. Kyllä mä sanoisin, että varsinkin heinäkuun aikana niin tarjonta saattaa olla ihan meillä lähestulkoon joka kohteeseen. Matkailualan varsinainen kultakaivos on tänä vuonna. Järjestö UCK sai 3 kuukautta aikaa luovuttaa aseensa Naton varastoihin. Tästä sovittiin aseista riisuntasopimuksessa, jonka Nato ja UCK allekirjoittivat tänään. Papereista huolimatta vasta tulevat viikot näyttävät, hiljenevätkö pyssyt Kosovossa niin, että asukkaat voivat palata normaali elämään. Yeah. Yeah, no weapons. Okay. Kosovosta lähteneitä serbejä on alkanut palata kotimaahansa. Ilman aseita eivät serbitkään kaikki uskalla tulla levottomalle kotiseudulleen. Tässä italialaiset rauhanturvaajat takavarikoivat palaavien serbien asekätköjä. Ortodoksi piispa päätti uskaltaa palata serbiseurakuntansa luokse Orahovaciin. Hän pakeni Kosovosta, kun Nato alkoi pommittaa maata. Nato on luvannut taata turvalliset olot yhtä lailla häviäjien puolella olleille serbeille kuin Kosovon albaaneillekin. Mutta vielä maa on sekasortoisessa tilassa. Näihin taloihin palaavat serbit löytävät kotinsa raunioina, sillä UCK:n väitetään sytyttäneen serbien talot tuleen. Slivovo less than 8 feet, and there is a significant current that they're fighting against. Viimeisimmät arviot onnettomuuden syystä viittaavat siihen, että Kennedy olisi menettänyt yksimoottorisen lentokoneensa hallinnan huonon näkyvyyden vuoksi. Koneen kerrotaan muuttaneen useaan otteeseen suuntaa ja korkeutta hetkeä aikaisemmin, kun sen olisi pitänyt laskeutua Martha's Vineyardin lentokentälle. Kennedyn omaisille ruumiin löytyminen on tietysti helpotus, samoin kuin suurimmalle osalle amerikkalaisista. Besseen sisarusten perhe joutuu vielä odottelemaan etsintöjen etenemistä. Kennedyn perhe ei vielä ole päättänyt muistotilaisuuden ja hautajaisten järjestämisestä, mutta ne pidetään ehkä jo tulevan viikonlopun aikana. Täällä kotimaassa Suomen tietotoimiston hallitus on tyytymätön Helsingin käräjäoikeuden ratkaisuun STT:n dopingväitejutussa. Näin STT varaa itselleen oikeuden valittaa päätöksestä hovioikeuteen. STT:n hallitus myönsi tämänpäiväisessä kokouksessaan eron päätoimittaja Kari Väisäselle, joka sai jutussa tuomion ja pyysi eroa. Viime torstaina hiihtäjä Jari Räsänen oli helpottunut mies. Helsingin käräjäoikeus oli juuri antanut hänelle myönteisen päätöksen Suomen tietotoimiston dopingjutussa. Päätöksessä STT:n päätoimittaja ja Räsäsestä tuomioistuimen mukaan perättömän doping-uutisen laatinut toimittaja tuomittiin ehdolliseen vankeuteen. Lisäksi Räsänen ja Hiihtoliiton johto saivat satojen tuhansien markkojen vahingonkorvaukset. Torstaina kansliapäätöksenä annettu tuomio ei ole kuitenkaan vielä lopullinen. Tänään STT:n hallitus päätti ilmoittaa tyytymättömyyttä oikeuden päätökseen. Tyytymättömyyden ilmoituksella STT pelasi itselleen lisäaikaa miettiäkseen sitä, valitetaanko itse tuomiosta. Tähän STT:llä on nyt aikaa 3 viikkoa. Vaikka STT:n hallitus jättikin valitusasian vielä auki, on hallituksen puheenjohtajalla asiasta selkeä näkemys. Oma mielipiteeni on se, että tähän asti sen tiedon perusteella niin tuntuu siltä, että pitäisi valittaa. Otan sitten lopullisen kannan, kun tämä työ on tehty ja meillä on käsissä selkeä valmisteltu paperi. Valitusasian lisäksi STT:n puolella pohditaan nyt myös sitä, valitetaanko tuomiosta kokonaisuudessaan vai vain joiltakin osin. Lisäksi päätoimittaja Kari Väisäsellä ja toimittaja Johanna Aatsalo-Sallisella on mahdollisuus valittaa ehdollisista vankeustuomioistaan. Jari Räsäsen asianajaja ei vielä tänään halunnut kommentoida STT:n hallituksen päätöksiä.
Tekipä STT valitusasiassaan millaisen ratkaisun tahansa, on sen maine jo nyt pahasti kolhiintunut. Tänään hallitus vapautti viime torstaina itse eroa pyytäneen päätoimittaja Kari Väisäsen tehtävistään. Uusi päätoimittaja valitaan muutaman viikon sisällä. Nyt kaivataan hyvää perusuutistyön osaajaa ja johtajaa. Sieltä se päästä pitäisi lähteä. Palaako STT luottamus tämän jälkeen vielä ennalleen? On varmasti palaa. Puolustusvoimat on tutkinut ensimmäistä kertaa Ähtärin palaneen ammusvaraston ympäristöä. Maastossa on puolustusvoimien mukaan näkyvillä pääasiassa hylsyromua ja sytyttimien päitä. Ympäristössä on myös runsaasti räjähtämättömiä laukauksia ja granaatteja. Sammutusta jatketaan nyt ilmasta käsin kahden lentokoneen ja kahden helikopterin voimin. Alue pidetään kuitenkin edelleen eristettynä. Varastossa oli tuhansia ilmatorjuntatykin ammuksia. Palon syy on edelleen epäselvä. Turussa talousvesiongelma kärjistyy. Viikkoja kestäneet levän aiheuttamat makuhaitat vaikeuttavat jo elintarvikealan yritysten toimintaa. Ylimääräisten tuotantokustannusten lisäksi yritykset pelkäävät niiden maineille aiheutuvia vahinkoja. Niinpä esimerkiksi juomia valmistava Marli on alkanut tuoda vetensä muualta tankkiautoilla. Tuhansia ihmisiä Turussa työllistävä elintarvikeala on saamassa tarpeekseen veden jatkuvista makuhaitoista. Haittojen taustalla on kaupungin vedenottopisteessä lilluva levä, josta aiheutuvaa makua ei puhdistamolla saada poistetuksi. Niinpä yritykset joutuvat lisäämään omaa puhdistuskapasiteettia. Joudumme vaihtamaan uudet aktiivihiilisuodattimet, joudumme keittämään vettä, mikä hidastaa ja myöskin nostaa kustannuksia. Me ei ole vielä tarkkaa markkamäärää laskettu siitä, mutta kyllä mä nyt uskoisin, että se on kymmeniä tuhansia markkoja. Vedestä tulee puhdistamalla elintarvikkeisiin kelpaavaa täydellisesti. Tosin Felix Abbakin on varautunut veden hankkimiseen säiliöautolla jostain muualta. Juomien valmistaja Marli on päättänyt valita toisen tien imakosyistä jo nyt. Vesi on muutaman päivän ajan tuotu 15 tankkiautolla muualta. Olemme ajaneet sisään tämmöistä poikkeuksellista menettelyä, että tuomme kaikki tuotteisiin menemän veden Oripään kunnan pohjaveden ottamosta. Yrityksissä ollaan luonnollisesti kiukkuisia. Ylimääräistä kuluerää ei ole voitu ennakoida ja esimerkiksi Marli on juuri siirtänyt toimintoja Lappeenrannasta Turkuun. Uusien vesilähteiden saamista on kaupungissa toki yritetty, mutta poliittista sopua ei ole vain löytynyt. Lomilta palaavia poliitikkoja onkin odottamassa laumakiukkuisia teollisuuden edustajia. Kyllä tässä tietysti tulee mieleen, että jos ei näistä nykyisistä raakavesilähteistä pystytä puhdistamaan riittävällä varmuudella vettä kaupunkilaisten ja teollisuuden käyttöön, niin sitähän on tuolla hieman pohjoisempana riittävästi tarjolla. Että tämä on semmoinen asia, joka täytyy sitten arvioida ja päättää. Pullotetun veden kauppiaille muiden onnettomuus on onni. Oripääläisen yrittäjän Seppo Kuosan tuotteen menekki on ollut taattu. 10-kertainen normaali määrä suurin piirtein. Suomi on eri mieltä Saksan kanssa EU:n laajentumisneuvottelujen aikataulusta. Europarlamentille Strasbourgissa puhunut ulkoministeri Halonen sanoi, ettei Helsingin huippukokouksessa joulukuussa voida vielä lyödä lukkoon tarkkoja liittymisaikatauluja. Saksan ulkoministeri on ehdottanut, että Helsingin kokouksessa päätettäisiin, milloin liittymisneuvottelut ensimmäisten ehdokkaiden kanssa päättyvät. Euroopan parlamentti asettaa ehtoja EU:n uuden komission nimittämiselle. Vastarintaan on noussut erityisesti parlamentin konservatiivinen ryhmittymä, jonka mielestä komissiossa on liikaa sosialisteja. Euroopan unionin uuden komission nimittämiseen latautunut jännitys ei vielä tänään purkautunut täällä Strasbourgin uudessa istuntosalissa. Kun Romano Prodi esitteli uudet komissaariehdokkaansa, kyseessä oli lähinnä muodollisuus, ratkaisut tehdään vasta syyskuun puolella. Parlamentin suurin ryhmittymä, konservatiivien Euroopan kansanpuolue eli EPP, lataa kuitenkin jännitystä edelleen. EPP ei ole tyytyväinen komission poliittiseen paikkajakoon, sosialisteja on sen mielestä liikaa. Erityisesti saksalaiset ja englantilaiset konservatiivit panevat kapuloita rattaisiin. Obviously there are a number of questions which are now we're going to have to follow up in Parliament about the nature of the commission, the nature of the commissioners before we can give approval of that. Asiassa ei kuitenkaan pidä kokeneiden poliitikkojen mukaan hötkyillä.
EPP haluaa kuulemistilaisuukselle lisäaikaa ja vasta sitten katsotaan, ryhdytäänkö Prodin komissioon vaatimaan muutoksia. Varmasti EPP-ryhmä suhtautuu hyvin kriittisesti tähän asetelmaan, jossa selkeästi enemmistö komissaareista on sosiaalidemokraattisista tai sosialistisista puolueista. Nähtäväksi sitten jää kaikkien näiden keskustelujen ja kuulemisien jälkeen, että mitä EPP-ryhmä tekee. Parlamentin eilen valittu puhemies Nicole Fontaine vaati, että komission työtä tutkineen riippumattoman työryhmän on jätettävä toinen raporttinsa ennen komissaarien kuulemista. Raportissa on kyse komission hallinnosta ja sen tulokset koskettavat ainakin niitä komissaariehdokkaita, jotka istuivat vanhassa komissiossa. Kaiken tämän jälkeen pelätään, että aikataulut alkavat venyä. Ja on Suomen puheenjohtajuuden kannalta katastrofaalista, että yhdistetään komission jäsenten kuuleminen tämän työryhmän loppuraporttiin, koska se saattaa viivästyttää komission nimittämisen koko syksyn ajaksi ja se tuhoaisi Suomen puheenjohtajuuden. Taistelua komission kohtalosta käydään parlamentin uudessa palatsissa, joka on tulevaisuuden rakentamisen ja Rooman kolosseumin kummallinen risteytys. Uusi rakennus kuvastelee varmastikin parlamentin kasvanutta valtaa, mutta epäilemättä ainakin osa euroedustajista on täällä vähintäänkin yhtä eksyksissä kuin minäkin. Pääministeri Paavo Lipponen muistuttaa EU:n jäsenyyttä hakevia maita vähemmistöjen oikeuksista. Helsingissä puhuneen Lipposen mukaan etenkin 12 miljoonan romaanin elinolot ovat heikot kaikkialla Itä- ja Keski-Euroopassa. Lipposen mukaan romaanilta kohdellaan muun muassa opetuksessa ja terveydenhuollossa huonommin kuin muita kansalaisia. EU-jäsenyyden ehtoihin kuuluu kuitenkin oikeusvaltion periaatteiden, kuten ihmisoikeuksien kunnioittaminen. Lipponen sanoi, että vähemmistöjen asema voidaan nostaa esiin Tampereen EU-huippukokouksessa lokakuussa. Ruotsalainen kansanpuolue on valmis tinkimään hallitusohjelmassa sovituista veronalennuksista peruspalveluiden turvaamiseksi. Karjaalla eduskuntaryhmän kesäkokouksensa pitänyt RKP laskisi veronalennusten määrän 8 miljardiin, mikäli rahat eivät muutoin riitä peruspalveluiden tuottamiseen. Hallitusohjelmassa puhutaan 10-11 miljardin markan veronalennuksista vaalikauden aikana. Lisävaroja RKP kaipaisi muun muassa mielenterveys- ja päihdehuoltotyöhön. Euroalueen matalat korot ovat Suomen talouden nykysuhdanteille liian matalat, arvioi teollistuneiden maiden järjestö OECD. OECD toistaa uunituoreessa Suomi-katsauksessaan jälleen varoituksensa Suomen talouden ylikuumenemisuhasta ensi vuonna. OECD:n painotuore arvio Suomen taloudesta on paikoin kuin toistoa viime kesältä. Pariisissa pääkonttoriaan pitävä teollistuneiden maiden järjestö varoittaa Suomea taas talouden ylikuumenemisuhkasta. Korkea työttömyys ja raskas verotus ovat Suomen kestopulmia. The biggest worry is really the risk of overheating. How serious is the risk? We consider that as a serious risk for 2000. Suomi-katsauksen hollantilainen kirjoittaja näkee ylikuumenemisen oireita työvoimakustannusten nousussa ja asuntomarkkinoilla. Ylikuumenemisriskiä vauhdittaa Suomen talouden jo pitkään jatkunut voimakas talouskasvu. OECD pitää myös nykyistä eurokorkoa Suomelle liian alhaisena. Lääkkeeksi ylikuumenemisuhkaan OECD suosittaa palkkamalttia ja työmarkkinoiden rakenneremonttia. Työvoimapulaa helpottaisi muun muassa eläkeiän nousu, työhaluja lisäisi verotaakan kevennys. OECD:n mielestä hallituksen pitäisi pudottaa palkkaveroa kaavailtua 10 miljardia markkaa enemmän. Veroaleen OECD ottaisi varoja muun muassa kuntatalouden tehostuksesta ja tukia leikkaamalla. Jo keväästä lähtien ylikuumenemisuhkasta varoitellut valtiovarainministeriö myöntää, että eurokorko on nykyisellään Suomelle liian matala. Kun se on koko euroalueelle sopiva ja kun ottaa huomioon tämä meidän suhdannetilanteen, joka on selvästi parempi kuin euroalueella keskimäärin, niin voi vetää sen johtopäätöksen, että se on liian matala. Kun Suomen tahdosta ei eurokorko liiku, hallituksen on löydettävä lääkkeet omin voimin. Tulevassa budjetissa on tehtävä täsmäkiristyksiä. Todellakin puhutaan helposti tällaista täsmätoimista, jotka vaikuttavat suoraan työmarkkinoihin tai suoraan asuntomarkkinoihin. Lisää rahaa valtion taloudelle OECD löytää myös yksityistämisen jatkosta. Euroajassa osakemarkkinat imaisevat helposti valtion mittavatkin osakemyynnit.
Tässä illan lähetyksessä kerromme vielä, että Inkeristä tulleet paluumuuttajat ovat työllistyneet hyvin. Että Kiinassa tulvii jälleen eikä kaikkia vahinkoja ole ehditty korjata edelliseenkään tulvaan jäljiltä. Ja että ravuista ei pitäisi olla tänä vuonna pulaa. Inkeriläiset paluumuuttajat ovat työllistyneet odotettua paremmin. Parhaiten työpaikan ovat onnistuneet saamaan Virosta Suomeen muuttaneet entisen Neuvostoliiton kansalaiset. Vaikeinta työpaikan saanti on niillä maahanmuuttajilla, joilla on pakolaistausta, kuten somaleilla. Minä olen tuossa yli 2 vuotta kuivaussublimaatiolaboratoriossa, missä valmistettiin erityisruokka avaruuslentäjille. Tuo oli erittäin mielenkiintoista, mutta tuotanto vuonna 1995 lopetettiin ja siirrettiin Moskovan, koska Viro sai itsenäisyyden. Tatjana Severova muutti Suomeen 3 vuotta sitten. Työ avaruuslentäjien kokkina vaihtui laborantin työhön Tampereen vesilaitoksella. Vaikka Tatjanalla on Neuvostoliitosta 2 korkeakoulutasoista tutkintoa, irtosi työpaikka Suomesta vain oppisopimuskoulutuksen kautta. Sain työtä oppisopimuksella 9 vuodeksi. Ja oppisopimuksen kuuluu lisäkoulutus, ATK-koulutus ja vielä laadun järjestelmien opetus. Ennakkoluuloista huolimatta entisen Neuvostoliiton alueelta Suomeen muuttaneiden työllisyystilanne on muita maahanmuuttajia parempi. Vuoden 1996 lopussa työikäisistä inkeriläisistä ja muista Neuvostoliiton alueelta tulleista 38% oli työpaikka. Vastaava luku keskiverto suomalaisilla on 50. Virolaisten maahanmuuttajien työllisyystilanne on lähes yhtä hyvä kuin suomalaisilla. He ovat täällä pitkään olleet, oppineet kielen ja tavallaan kotoutuneet ja työmarkkinoillemme ja pääseet sitä kautta sitten työmarkkinoiden imuun. Kaikista maahanmuuttajista vaikein työllisyystilanne on pakolaistaustan omaavilla, kuten somaleilla. Heidän keskuudessaan työttömyysprosentti on lähes 70. Mielenkiintoisen poikkeuksen tekevät kiinalaiset ja intialaiset maahanmuuttajat, jotka niin ikään ovat työllistyneet keskimääräistä paremmin. Johtuuko se kulttuurista? Varmasti kulttuuristakin myös. Eli ovat yrittelijästä? Niin, ja he tulevat yrittämään. Heillä on myös yrittäjä tausta lähtömaassa ja heillä on erittäin hyvät sosiaaliset verkostot. Kiinan jokakesäisissä rankkasateissa ja mutavyöryissä on menehtynyt lähes 300 ihmistä. Viime kesän ennätystulvissa kuoli virallisen arvion mukaan yli 4000 ihmistä, eikä kaikkia tuhoja ole vieläkään saatu korjattua. Toimittajamme on käynyt tutustumassa Yangtze-joen varrella sijaitsevaan kylään, joka viime vuonna kärsi pahoja tuhoja. Tulva vei hänen kotinsa viime kesänä. Tällaisen paikan tarjosi hallitus tilalle. Näiden talojen asukkaista moni on joutunut turvautumaan sukulaisten apuun päästäkseen taas elämän alkuun. Hallituksen tuki ei riitä, vaikka virkamies on toista mieltä. Kiinan pisin joki Yangtze uhkaa 10 miljoonia ihmisiä. Hubein läänissä Wuhanin suurkaupunkia suojellaan vedeltä päästämällä joki tulvimaan yli äyräitten maaseutualueilla. Viime vuonna tällä paikalla oli peltoja, sen päällä vettä lähes 5 metriä. Nyt alueelle on rakennettu taloja tulvissa kotinsa menettäneille ihmisille, vaikka uuden tulvan riski on edelleen olemassa. Arvaamaton Yangtze virtaa kylästä noin kilometrin päässä. Ihmiset yrittävät selvitä arjesta rakentamalla pikkuhiljaa talojaan ja kasvattamalla ruokaa kasvimaillaan. Autolla ei tähän kylään pääse. Kaikki eivät ole saaneet talojaan kunnostettua ja elävät raunioiden keskellä. Viime kesän tapahtumat ovat painajaisena monen mielessä. Vaikka Yangtze-joki voi villiintyessä tuhota elämää, ovat Keski-Kiinan maaseudun asukkaat riippuvaisia joesta.
Nämä riisi, maissi ja puuvillapellot eivät menestyisi ilman virran vettä. Asialla on kuitenkin monta puolta. Suuri syy joen ylitulvimiseen on se, että siltä on viety tilaa juuri peltojen tieltä. Turkkilaisviranomaiset ilmoittavat pidättäneensä Kurdistanin työväenpuolueen PKK:n kakkosjohtajan Cevat Soysalin. Turkkilaislähteet kertovat maan agenttien pidättäneen terrorismista syytetyn Soysalin nimeltä mainitsemattomassa Euroopan maassa. PKK:n mukaan Romanian naapurin Moldovan turvallisuusviranomaiset olisivat luovuttaneet maassa oleskelleen Soysalin turkkilaisagenteille. Moldovan hallitus kiistää maan osallisuuden pidätykseen. Täällä kotimaassa kesän ravustuskausi alkoi puolilta päivin. Kaudesta odotetaan hyvää ja ainakin alkuun rapuja pitäisi riittää hyvin. Rapu on sesonkiruokaa ja alkupäivinä kysyntä on vilkasta. Seurasimme ensimmäisen päivän tapahtumia Helsingissä. Rapuja pitäisi tänä kesänä tarttua mertoihin hyvin. Vedet ovat olleet lämpimät ja ravut ovat päässeet vaihtamaan kuortaan jo aikaisin kesäkuussa. Hyvänä vuonna rapusaalin rahallinen arvo on 50 miljoonaa markkaa. Rahalla on monta ottajaa. Ravunkeräjä Kari Stenholm on ensimmäisenä päivänä ajanut rapujen perässä yli 900 kilometriä. Ravunkeräjä kiertää ympäri Suomea ja kerää näille tukkuliikkeille ja ravintoloille niitä rapuja. Minkälainen työpäivä teillä on ollut tänään? No tänään mä oon lähtenyt 5 aamulla. Ravunsyönnistä tuli muotia 1800-luvulla. Rapua riitti silloin vientiinkin. Tämän vuosisadan vitsaus ravustajille on ollut rapurutto. Kannat eivät enää ole nousseet entisiin lukemiin. Istutuksista on ollut apua. Esimerkiksi niin kuin Pohjois-Valkealla on istutettu tuonne Repovedelle, on istutettu täplärapua. Ja sitä on nyt ensimmäisiä, tuossa tuli nyt niin kuin vapaaveden rapu. Että kyllä se on ihan hyvä täyttää. Rapukausi voi tänä vuonna jäädä lyhyeksi. Lämpimissä vesissä ravut pyrkivät luomaan kuorensa uudestaan vielä elokuussa. Silloin niitä on vaikea saada pyydykseen, sillä ohutkuorisina ne lymyilevät paikoillaan kivenkoloissa. Elokuu olisi kuitenkin parasta sesonkiaikaa. Mä uskon, että ensi viikolla niin rupeaa tulemaan hyviä saaliita. Hinta tasaantuu pariksi viikoksi, vähän putoaa ehkä. Ja sitten noin pari viikon kuluttua niin perinteisesti ravun hinta on lähtenyt nousemaan, koska kysyntä on noin, sanoisinko, 5-kertaistuu yleensä tuossa elokuun puolessa välissä. Suomalaisten rapusaalis on vuodessa 3-5 miljoonaa yksilöä, eli 120 tonnia rapua. Rapuja tuodaan kuitenkin Suomeen edelleen esimerkiksi pakasteina, sillä suomalaiset syövät vuosittain lähes 3-kertaisesti kotimaisen rapusaalin. Nykyään monia raakaneita saa ympäri vuoden, mutta onneksi rapu on pidetty tällaisena pyhänä syksyn pimenevien iltojen herkkuna. Montako rapua täällä Savoissa tänään menee? Tänään menee 300 ja koko kautena ehkä sitten päästään 15 000. Helsingin ensimmäiset herkuttelijat saivat rapunsa jo lounaalle. Sää muuttuu epävakaiseksi, Seija Paasonen. Lähipäivien aikana sää on meillä epävakaista. Se johtuu siitä, että kuulumme laajan matalapaineen alueeseen. Ja sen ympäri meille kiertyy kosteutta ja sateita. Ja sää samalla muuttuu viimeaikaista selvästi viileämmäksi. Pilvisyyttä on runsaasti täällä lännessä kiertymässä kohti Suomea. Ja yön ja huomisen aikana sadealue säärintama siirtyy itään. Ja se yltää iltaan mennessä itäisimpään Suomeen. Ja täällä lännessä sää alkaa päivän aikana muuttua jo hieman selkeämmäksi ja poutaisemmaksi. Huomenna aamulla tulee monin paikoin sade- tai ukkoskuuroja. Idässä on ehkä poutaista, lännessä voi olla sumua. Lämpötila vaihtelee keskimäärin 15 ja 20 asteen välillä. Iltapäivän puolella itäisimmässä Suomessa voi olla vielä poutaista, mutta illansuussa viimeistään siellä satelee ja lännessä sää muuttuu jo poutaisemmaksi ja aurinkoisemmaksi. Lämpötila on keskimäärin 20 asteen kieppeillä paikoin vähäisen yläpuolella paikoisen alapuolella. Ja perjantaina tulee sadekuuroja lähinnä Itä- ja Pohjois-Suomessa. Lännessä sää muuttuu jo poutaisemmaksi. Lämpötila on suuressa osassa maata 20 asteen kieppeillä. Lapissa ollaan keskimäärin 15 ja 20 asteen välillä. Ja varoituksia on voimassa sen verran, että metsäpalovaroitus on voimassa eteläisessä ja pohjoisessa Suomessa. Ja sisävesillä ja merialueilla kannattaa varoa ukkospuuskia. Ja eteläisillä merialueilla tuuli on navakkaa, siitä huomautus veneilijöille. Myöhäisäätyksemme on tasan 11 ja silloin kerromme muun muassa kännykkien aiheuttamista häiriöistä lentokoneissa. Brittimies sai asiasta vuoden vankeutta. Kohta jatkaa urheiluruutu. Näkemiin.
Huumeongelmako herätti? Monen inkeriläisnuoren osaksi ovat Suomessa koituneet huumeet ja rikokset. Nyt uusille muuttajille koulutetaan kummeja auttamaan yli alkuvaikeuksien. Hyvää iltaa. Jalkapallon Suomen mestari ja myös kuluvan kauden liigajohtaja Haka on kohdannut mestareiden liigan karsinnassa Färsaarten Turshavnin. Ensimmäinen osaottelu päättyi tasan 1-1. Haka sai ensimmäisen tilanteensa oikeastaan vasta 25 peliminuutin kohdalla. Vapaa potkusta Jari Niemi syöttää ja taustalta nousee Janne Salli. Kotijoukkue 1-0 johtoon melko laiska vauhtisessa ottelussa. Minuutti ennen taukoa vihellystä nähtiin kunnon hyökkäys. Oikealta ajan savolaisen syöttö tavoittaa Kai Nyyssösen, joka pyörittää vastustajia ja sen jälkeen syöttää Valeri Popovicille, joka antaa pallon valua eteenpäin. Martin Reinders tekee tauko numeroiksi 2-0, joten osumatarkkuudessa ei ollut valittamista. Kaksi tilannetta, kaksi maalia. Ja sama tahti jatkui heti toisen puolien alkuun. Vain minuutti pelattu. Valeri Popovic järjestää Kai Nyyssöselle paikan ja tilanne 3-0. Kulmapotkusta vuorostaan sitten David Wilson pääsee tälläämään 25 metristä ja tilanne on 4-0. Ja 10 minuuttia ennen päätöstä Haka pääsee jo nautiskelemaan. Tommi Torkkeli, vaihtomiehenä tullut, järjestää paikan Valeri Popovicille 5-0 Hakalle. Seuraavalla kierroksella vastus kovenee ja silloin tulee vastaan Glasgow Rangers. Loppuhetkillä Haka teki vielä yhden maalin, joten se voitti 6-0. Veikkausliigan keskikastiin juuttuneet.